millaista hoitoa sä oot urheilumehiläisessä saanut? No tosi hyvä, että eka leikattiin se käsi, käsi täällä, oli tuttu lääkäri, se oli kiva ja se meni tosi hyvin, ei mitään. Ja sitten siinä pyörtymistä kanssa tosi nopeasti pääsi kyllä hoitoon, että siinä niinku saatiin ne alkuselvitykset tehtyä niinku viikon sisään, se oli hyvä, että sitten siitä niinku jatkunut tässä koko ajan niinku jotain tutkimuksia. Nyt ei ole vähän aikaa ollut mitään, että on ollut hyvissä käsissä. Mä kyllä tiesin niin kuin syksyllä, että nyt kulkee ja sinänsä sellainen vähän odotin, en ehkä ihan noin hyvää menestystä, että pystyy niin kuin olemaan 7. kisassa 5. niin kuin palkinnoilla, että se on, niin kuin, on se hyvä ja niin kuin uran paras kausi, niin eihän siihen voi olla kuin tyytyväinen. Mutta joka lajissa aina se huippu on kova ja sielläkin pitää olla, että siinä on semmoinen niin kuin about 10 jätkää, 5 jätkää, niin kuin ketkä pystyy oikeasti taistelemaan sit siitä, niin kuin, ja sit niiden kanssa pitää ihan tosissaan kisailla siellä, että se on niin kuin hyvä ja on tuossa naapurimassa. Ruotsista on kova kaveri mun ikänä ja muita, että siellä on kyllä hyviä kisaajia kanssa, että siinä saa niin kuin ihan täysin kyllä laskea.